Anna-Liisa Hännikäinen on tässä yksin haudattuna, sillä puoliso on siellä raudun tikassa. Anna-Liisa Taavetin tytär Hännikäinen oli sieltä ristiaution puolelta ja sitten tämä sulhasmies Mikko Antin poika Hännikäinen oli toiselta puolelta jokea. Matka oli lyhyt käydä kosimassa ja ottaa emäntä Nurmirinteen tilalle. Mutta sitä ennen kuin tämä tapahtui, niin oli tapahtunut jo hyvin paljon. Ja nyt täytyy enemmänkin puhua Mikko Hännikäisestä kuin Anna-Liisasta. Nimittäin 1913 Mikko ja hänen veljensä Samuli tappoivat miehen siellä raudussa ja monien vaiheiden jälkeen pakomatkaa ja sellaista, niin tuli sitten tuomio. Viipurin hovioikeus antoi Mikolle 3,5 vuotta kuritushuonetta ja Samulille 3 vuotta. Molemmat kerkis istua tuomionsa täytenä. Se oli kuritushuonetta, eikä siihen aikaan ollut ensikertalaisia. Antti Hännikäinen sanokaas nyt. Antti Antin poika Raasulista. Joo, Raasulin, joo. Savolan talo. Mikäs oli se emännän nimi? Elina Lopo, joo. Joo, niin hän tuli ja 1758 on Hännikäisenmäen tila rekisteröity. Minä kävin valokuvaamassa sen piirin tuolla Timon kotona, jonka Kekkonen aikanaan hänen vanhemmilleen luovutti ja siinä oli perusteena se, että se tila on niin kauan ollut tietyn suvun ja hallinnassa yhtäjaksoisesti. No tietysti talvisotaan mennessä se Hännikäisenmäen alkutila, niin se oli jo jakautunut ties kuinka moneen kertaan. Ja kun talvisotaan lähettiin, niin Pottelan alueella oli 4 Hännikäisen veljestä. Oli tämä Antti, Matti, Ville ja Timon isoisä Simo. Ja sitten siinä oli 2 veljestä, tuo taposta tuomittu Mikko ja hänen veljensä Juho. He oli veljeksiä ja näiden 4 serkkuja. Eli siinä oli 6 samaa sukua olevaa tilaa. Ja sitten siinä oli alun perin Paakkisen tilan nimellä ollut Kekkilä, joka on minun äitini kotitalo. Ja sitten siinä oli Ryyppölä, joka oli myöskin sukulaistalo. Antti Hännikäisen perhe, Mikko Hännikäisen perhe. Ja tuli Pekkasiin tänne. Mikon perhe tuli Joutsan pappisiin. Ja Simo on tuolla lähellä Koiravuorta. Tila on edelleen Timon omistuksessa. Ja Ville meni sinne Rieskalantien reunaan, tai itse asiassa Loviita perheen kanssa. Ville ei tainnut mennä. Että tämä oli se Hännikäisenmäen tilanne, että jatketaan sitten eteenpäin. Ja sitten vielä tästä Anna-Liisa Hämäläisen sukua on tutkittu. Ja hänen, tämä Hämäläinen nimi tulee siitä, että hänen esi-isänsä on tullut Nastolasta sepäksi metsäpirttiin. Heikki Ossi oli raudun Kärsälästä. Ja siellä on saman kiven alla myöskin vaimo Natalia Joannova. Helena Hännikäinen on minun mummo. Eli tämä on Kekin Hessa. Kyllä, Kekin Hessa, niin kuin sinä kirjoitit. Joo, kyllä. Joo, totta. Helena oli mennyt naimisiin 1919, kun oli jäänyt Kekkilän isännäksi jo silloin, niin sinne tuli kotivävyksi Ville Monto siitä Monnonmäeltä. Ja siinä kävi sitten niin, että Ville sai Raudun kivikirkon työmaalla lentäväiski Villeen ja eikä antanut periksi ja vei sitten jo 28 hautaan ja
Helenalle jäi siihen sitten 4 alle kouluikäistä tytärtä. Ja sitten niin kuin aikanaan tuolla toinen Mikko Hännikäinen tuli oja yli kotivävyksi, niin tuli tämäkin Mikko sieltä Räiskälän puolelta. Ja tuli Kekkilään sitten isännäksi. Ja Helenalla ja Mikolle syntyi vielä 5 yhteistä lasta. Tulivat evakkoon Joutsan Uimaniemelle Havulaan. Ja siinä oli sellainen pari vuotta aikaisemmin kylmäksi jäänyt tila, jota pääsivät viljelemään, että ei tarvinnut alkaa ihan alun. No niin, sitten tässä on tuon Anjan isovanhemmat Antti ja Maria Paukku. Antti Paukku on sitä Monnonmäen, Maljamäen rajalta, toiset sanoo, että Monnonmäeltä, toiset sanoo Maljamäeltä. Siitä emme käy kiistelemään, mutta oliko se niin, että ne... Joo, siinä asuivat Antti ja Maria. Maria oli omaa sukua Jantunen ja oli Orjan saamassa. Ja sittenhän siinä evakkoon lähtiessä siinä asui myöskin heidän poikansa Mikko vaimoineen. Ja olihan heillä jo siinä vaiheessa 1 vai 2 vai? 2, joo, kyllä. Että siitä lähtivät sitten evakkoon ja tulivat tänne Joutsan Ruokorannille. Siellä oli siellä Monnonmäellä semmoinen perhe. Vanhemmat oli Anna ja Juho Monto. Ja heillä oli sitten 4 lasta. Oli veljekset Kaino ja Uuno, jotka sitten molemmat kaatui 42 jatkosodassa. Ja Pelli, joka meni naimisiin täällä Joutsassa, ja Mikko Palinin kanssa. Ja sitten tytär Helmi, joka meni naimisiin tällaisen Ahosen kanssa. Heidän tila täällä oli myöskin Ruokorannalla. Ikäinen Mikko ja Hilkka. Hilkka oli Hilkka Hännikäinen myös ennen avioliittoa, ja kun käytiin siellä ensimmäisellä Anna-Liisa Hännikäisen haudalla, niin hänen tyttärensä, nuorin tytär. Ja Mikko Hännikäinen, tuossa Hännikäisen mäen jutussa mainittiin ne 4 veljestä, Simo Hännikäinen, niin Mikko oli Simon poika. Ja Mikkohan oli tässä kirkonkylällä paitsi maanviljelijä, niin myöskin tunnettu kirvesmies ja teki paljon sen alan töitä. Muun muassa tuo kansallisosakepankki, nykyinen Joutsan seutu, niin siellä yläkerrassa oli pankinjohtaja asunto ja siellä oli hienot edustustilat, niin sisustuksen rakensivat siellä Mikko ja Enonima. Tässä haudalla sitten tulee taas se esiin, että tragediaa riittää. Että. Aune Sylvia Ossi, omaa sukua Havula. Siinä on hänen sisarensa Tyyne Havula ja tuolla on 1 sisar, Taimi Kailanen. Tämä Aune Ossi, omaa sukua Havula. Hän oli Joutsan kunnansairaalan ylihoitaja jatkosodan jälkeen, tullut siihen virkaansa aina kuolemaansa asti 1956. Tuo on Heikki Ossin poika, Hugo Ossi, meni Aunen kanssa naimisiin. Ja se avioliitto päättyi sitten vähän surkealla, tai hyvinkin surkealla tavalla. Sairaanhoitajana Aune ilmeisesti yliarvioi vähän taitonsa ja päätti, että
synnytykseen ei kututa kätilöä, vaan he hoitaa tämän synnytyshomman Huukon kanssa kahdestaan. Ja siinä vaiheessa, kun Huuko sai komennon lähteä apua hakemaan, niin apu oli myöhässä. Sekä äiti että vauva menehtyi. Ja sen verran kuin haluaa. Mä kerron vaan sen, että Sanna Väisänen, omaa sukua Monto, oli sieltä Monnonmäeltä lähtenyt evakkoon ja täältä Joutsasta löysi sitten itselleen miehen Laurin. No niin, Heija. No mä voin sanoa, että toi on mun äiti ja isä tässä ja äiti oli Arvid ja Iida Monton tytär, siellä vanhin tytär. Ja kun talvihuka syttyi, niin äiti oli 15-vuotias, kun se lähti lehmien kanssa karkuun sieltä. Kun evakon kakara on, niin ei sitä koskaan niin kuin sitä niitä surusta niin kuin poispäin, sitä itkee niin kuin äitinsä elämää vieläkin. Minä itken. Koska mikä se olisi mukavampi olla siellä Karjalassa Monnonmäellä, että jos siellä olisi saanut olla. Ja sinne kaipaan minäkin aina, vaikka en ole siellä syntynyt. Niin maha mittää sinne, kun se veri vetää. Ei, tässä. Enoni Aulis Emil Hännikäinen. Oli, siellä käytiin Helena ja Mikko Hännikäisen haudalla heidän poikansa. Emeli oli vajaa vuodenikäinen, kun talvisota alkoi. Ja niin kuin nyt jokainen tietää, niin se lähtö oli kiireellinen ja kaikki muut oli jo valmiina, mutta Emeli oli pukematta. Ja kiireessä ei Emelille löytynyt housuja, se oli siis viikkoa vaille vuoden ikäinen. Niin Suomen lippu pelasti tilanteen, Emeli pyöräytettiin Suomen lippuun ja Emeli sai siinä housut ja lippu tuli sitten evakkomatkalle muuksi. Joka venäläinen ampui sieltä Ikoran suunnasta, niin siinä kävi niin, että se vei sitä talosta päätti kolme, että monnonmäkeläiset niin kuin itse asiassa sai siitä ensimmäisestä rapsauksesta osansa, että uskon, että varmaan on voitu niin kuin kapanoilla Suomen lippuun nuori tulokas, että loppui hirmuinen. Joo, niistä granaateista yksi tuli siihen Kekkilän pihaan 2007, kun me käytiin siellä, kun Eno oli silloin oppaana, minä olin ensimmäisen kerran, niin siinä on kaksi painaumaa. Toinen oli se granaatin monttu ja toinen oli perunapuoli. Mutta nyt kun viimeksi kun käytiin, niin nyt ei ollut enää kumpaakaan. Nyt oli kaikki painunut. Ja tuolla jo Mikon vanhempien kohdalla oli sen verran puhettakin, että Mikko ja Lyyti on täällä sitten eri paikassa. Helka Kuisma, hänen äitinsä. Tämä tieto tuli mulle vasta ihan pari päivää sitten ja mä yritin etsiä tätä Helka Huuhkaa. No sen mä tiedän, että Orjansaaresta hän on. Mutta tuolla syntymäajalla niin siellä ei löytynyt yhtään naishenkilöä sieltä, että täytyy peuhata sitä vähän enemmän. Kyllä ihan sillä tavalla, että se oli muuten elojäämispille. Eli jos ei sitä käyttänyt, ei saanut voimia, ei pystynyt toimimaan ja oli kuoleman oma. Et se oli ihan tämmönen juttu, että mutta se pervitiinkään ei isän kertomaan mukaan auttanut kuin kolme kertaa. Sitten se neljäs kerta tuli, niin sitten oli Uppo kyllä niin kuin kanttu vei tuolipohjat osoitti minkä osoitti. Tästä tarkistan ton, mitäs se Iitaha, Monno Iitaha oli Lentu ja oli Sirkiä Saarelta. Ja, Lentu sukua, mutta se oli Partanen. Niin se oli Partanen mieltä. Omaa sukua, joo, mutta Mennun sukua. Kyllä. Näin päin. Mummo oli, minun äitin mummo oli Lentu. Joo, kun se Lovisa on Lentu. Kyllä, kyllä. Kyllä. No Arvid Monto oli sellainen mies, jonka jatkosodasta aina Arvidin kuolemaan lähti, niin jokainen joutsalainen tunsi Arvin ja oli kuullut Arvista varmaan juttuja, monenlaisia. No, Arvista on monta juttua. Ensinnäkin sellainen juttu, kun
mainitsin jo tuolla ne Kansallisosakepankin edustustilat, niin tammikuun alussa 56 Kekkonen tuli sitten tänne vaalikiertueella vielä ja tuota, siellä oli tilaisuus siellä edustustiloissa ja siellä oli jo kaikki alkanut ja muuta. Harmi tuli vähän myöhässä ja tuota, meni sinne ja Harvin tulosuunnassa niin Kekkonen istui selin Harviin, niin Harvi meni ja pisti kädet näin Kekkosen silmille. No arvaat siihen Urho, kuka nyt tuli? No Kokko oli hyvä ihminen, mutta kyllä se 3 kertaa alkaa mulle selkää antaa. Mut ei saanut kertaakaan kiinni. Talvisodan syttyessä se meni sinne Linnanmäkeen, muut porukka oli lähtenyt pois ja se kävi tarkastamassa ja puhuit valokuvista ja se otti sen valokuvalaatikon ja sitten se oli lähössä siitä, niin se huomasi, että tähän on jäänyt tuota piilukirves. Mitäs mä tuolle kirvelle tein? Ja sitten se äkkäs, koska se oli 18 metriä syvä kaivo. Se otti ja heitti sen kirveen sinne kaivoon, että tekee joku töitä kuhakin. Ja tuota, kirves jäi sinne veden valtakuntaan Ahvenan kaveriksi. Harvi lähti pois ja sitten kun Hersalonmiehet vapautti 41 tuota, raudun ja alkoi uudisrakentaminen ja aseenvelitalo. Monomäelle muuten rakennettiin 3 aseenvelitaloa, josta isäni Takala-niminen talo oli yksi niitä kohteita. Niin silloin. Juuri sillä hetkellä Arvik muisti, että hetkinen, meillähän on kirves kaivossa, ei muuta kuin tikkat ja kaivu kirvesta. Ja se kirves on tänä päivänä täällä Joutsassa. Se on Monnon Karilla, Pirtin puolella ja se on hyvässä terässä ja se on valmiina uusiin savontoihin. Ja, tuota... ja veljien haudalla. Vuokko oli tuota... Oli kaksoset Vuokko ja Teemu Hännikäinen, 29 syntyneitä ja tuota, tulivat evakkoon tuonne Rieskalan tien varteen. Johannes Miina ja puoliso Aino, omaa sukua Ihalainen, tulivat evakoksi tuonne Joutsan Uimaniemelle. Näki on Miinalla käynyt monet kerran. Miinan Jussi oli Kärsälästä ja sitten puoliso Aino oli Määttyvältä. Ja oli minun Helena mummoni täti. Oli siitä Hännikäisen mäeltä Kekkilästä lähtösiin ja meni Vuoleen pitäjään naimisiin Yrjö Savin. Ja sitten kun 17 tuli tämä raja, niin Vuoleenhan jäi naapurin puolelle. Ja siellä alkoi sitten erilainen meininki. Yrjö Savinen muutti sukunimen koko perheellä Kuhalaiseksi, mutta ei se auttanut sekään. Stalinin vainoissa Yrjö Kuhalainen tapettiin. Suurimpana syynä oli se, että hänellä oli omaisuutta raudunpitäjässä, Suomen puolella. Ja tuota, Maria Kuhalainen tuli. Heillä oli 8 lasta. Hän tuli niiden kanssa, jotka vielä silloin oli kotona Rautuun. Ja tuli sinne Hännikäisenmäelle lähelle sitä vävynsä Simo Hännikäisen taloa. Siellä oli se raudussa oleva omaisuus, joka oli mökki ja maata. He asuvat sitten siellä ja tuota, äsken oltiin tuossa Maria Kuhalaisen haudalla, niin tässä on hänen yksi tyttärensä Varpu. Ja tuota, sen verran heti tuohon nimeen Varpu, että Timo kun kertoi sitä Monarvista sitä juttua, että olen Varpu. Se ei varmaan sanonut, että kuule Varpu. Se sanoi, että kuule Varpu. Se oli Varvin konsti saada lappu suuttumaan, kun Arvi meni sinne ja no mitä Varpu? Minäkin muistan.
tuota Monto vielä Kaisa se tyttö ja Bumbo vielä eli, niin, tuota, niin yleensä tuli sisälle ja sanoi, että aitas kuule varpus hajut kiehumaan. No niin, äsken tuolla Timo jo mainitsikin Kirill Ivanovin, joka oli yhtenä siellä vapaussodan melskeissä Simo ja Arvin kanssa, mutta tuota se on harmittava takaisku, että kun se, tuo Timo on hukannut sen valokuvan, missä nämä kolme istuu siellä. Tai se sanoo, että hän on pannut niin hyvää talteen, ei löydy. Ja tuota. Ja. Kirill ja Mariana Ivanov, ne oli siellä Huhdissa. Ja Kerttu Onttonen oli heidän tyttärensä. Ja Matti Armas Onttonen oli Mäkelä. Ja tuota, tulivat kaikki tänne Joutsaan sitten evakkoina. Ja no se oli ihan kamala, kun minä ostaa Villorannaa semmoista kaunista, äiti oli antanut mulle rahaa ja sit se näyttää semmoista oranssia, semmoista karvasta lankaa ja sanoo mulle, että tästä sinä saat sen oikein perkeleen hyvän villapaijan. Mä oon ihan kauhistunut, mä ostin sen ja menin äitiltä kysyä, että mitä se sillä, että kaupassa sanotaan mulle tollaan, niin äiti sanoo, että Kerttu on vähän semmoinen. Ja minä äitille tuli siis Meripihka Helmet, ne on edelleenkin mulla seinällä ja minun isä ja toi Ivanovin pappa istui tuota penkillä rinnakkain ja muisteli Rautua niin kuin moneen kertaan, kun pappa oli niitä harvoja, jotka muisti niin kuin hyvin joo. Paljon sinne taaksepäin. Ja isä taas ei niistä Raudun asioista juuri puhu. Kyllä, kyllä. Eseriukseerimiehille yksi kohde. Potosta on paljon juttuja. Ja tuota, Teemu ja siellä oli sisar Vuokko ja Otto. Ja sitten oli vielä yksi sisar, joka oli lähtenyt maailmalle jo ennen tuota talvisotaa, ei tullut evakkona mukaan tänne ollenkaan. Ja tota, Otto oli iso ja vahva mies. Ja tuota, minä olen kuullut juttuja, samoin tuo Timo on kuullut juttuja, että Otto sota-aikana oli joissain erikoispartioissa mukana ja kun vartiomies piti hiljentää, niin Otto pantiin asialle, kun se pystyi tekemään sen paljaiskäsin. Ja tuota, ne, jotka Oton muistaa, niin muistaa varmasti, että oli tosi iso mies.